Ehkä 5. Jop. Nyt jatkuu tää peli. Eli sen tyypin se jollain niinku se sun kaveri. Mä kuvaan vielä. Se ruskea tukka. Kannattaa. Toi kaverilla on viereinen pelaaja juttelee mulle. Eikä siis, jatketaan vähän erilaisen pelin muodossa. Jatketaan vähän vihreimmän pelin muodossa. Enkä toi. Saimaa vähän huono tässä pelissä. Saimaa vähän huono. Sana shoutouti. Joo. Eli mikä sun kanavan nimi on? Mä haluan mennä tilaan sen. Sitä ei löydy kauhean hyvin. No testaa. MRL-rakenne. Eli? MRL-rakenne. Sä voit vaikka käydä hakemaan yhden mun videon. Ai mun yksi video. Okay. Eli? Ai mun yksi video. Haappa MRL-rakenne. Eli? MRL-rakenne. Älä rakenna. MRL-rakenne. Mä sanoin. Hän vaikka joku, hei tuo vavaempana. Tämä. Joo. Kova. Kuvatko sen tässä? Joo. Aika nopeasti saatte. Tällä hetkellä. Siis kuvasitko sitä justiinsa? En.
Toi on vanha. Ai hieno auringolla. Joo. Tuolla on rousteja, älä mene kattoo Onko kommentteja. se hyvä biisi? Joo. Poroja. Missä te olette? Meillä on mökki Lapissa. Hei vitsi, miksi mä kerron mun kaikki tiedot täällä YouTube-videolla? Oliko se oli poroja? Paljon. Geokättä, kova. Randomisti. Vahingossa löydettiin. Toi on mun eka video ikinä. Kuunteleeko mäkään tätä musiikkia? En mä nykyään mut silti toi on aika uusi video. Niin. Kato. Mulla oli 400 pistettä. On vähän nää roustit. Oho. Älä kato tuonne roustiin. Älä kato tosta. Ei kantti. Okei. Ei vitsi, mä näytin jonkun GTA-mainoksen. Tää mun videolla. Pelottaa, että oli. Onko se kunnon niinku kiusaamisen? Tuliko sulle tästä paha mieli? Ei. Hyvä. Muista, että mä kuvaan tätä videota. Kato kuinka surkea yritys. Eikö se käynyt tilaa sitä? En mä pysty tällä koneella. Käyt tilaa suomalla puhelimella. Ihan oikeesti. Mä pistin ton myyttiin. No sä et saa huomenna tilaajaa, niin sä voit olla mulle vihainen. Siis mulla jäi tuolta puhelin, kun mä tulin autolla kouluun. Joo. Mulla jäi puhelin autoon. Joo. Mä en ollut tänään koulussa mun kavereitten kanssa. Mihin sä sitten? Ei vaan me oltiin robokisoissa. Sekin oltiin. Olit vai? Kun me oltais nähty. Joo. Pistä vaan emoji. Mä olin tuolla Wolfissa. Mä olin Wolfis-tiimissä. Joo, siis mä olin siellä liikunnan tunnilla, mutta sit kaikki pojat käytetään niin huonosti, niin mä yritin lähteä. Mä ehkä teen mun oman enkä 500. Miten ne pisteet menee sinne? Mun vanha enkä on tuossa 500. Nyt jos mä vedän maalin, mä rikon mun enkä. Yes. Mä rikoin mun oman ennätyksen. 530. Mä oon saanut 700. Harrastatko sä mitään? Futista. No mä voin kertoa tämän videon jälkeen. Onks Messi sorry. Onks Messi ottaa paras jalka? Messi juot. Niin, hyvä. Kato näin mun pisteitä. Oho. 110 uusi enkkä. Luuleeko että tää toiminee, että jos tulee viraali hitti? En. Miksi? Mulla ei oo melkein yhtään viraaleja videoita. Mulla on yhden videon 2000 näyttökertaa, mut silti 31 tilaajaa. Mut silti 31 Millä tilaajaa. videolla oli se 2 tuntia? Meppä kattoo se suosituin video. Sillä on 2 tunnia, mut miksi? Onko se ollenkaan pidempiä videoita? On. Tiesitkö sä, että mulla on katsojia Japanista? Joo, Oh, aika siistiä. joo.